Striimi on päällä. Yes. Jos te haluatte hei tota poikkisaattuja, niin mulla on kaksi niitä, kun mulla on tää äänimmää. Anna mulle vaan joo. Mä voin ottaa kans sen. Mä voin ottaa kans. Eikö se oo gangsta meininki se poikkisaattu haulikko? Aika lailla joo. Joo, mulla on kaksi niitä, että tota... Sen työntää suuhun, niin se sitten toimii. Siis mä löysin eilen vielä toisen MP-vitos. Siis ihan hullua touhu. Noni. Näes. Niitten nimet on erilaiset, mutta ne pitäis olla sama ase. Mun mielestä ainakin statsien perusteella on. Onko se inksillä? Statsit. Joo. Ai tää menee sidearmiin. Joo. Shadow. Katsotaan mikä mulla on nyt, kato, mulla on tää mun primary, ja sitten mulla on tää pistoli, sniperipistoli ja mun sidearmi nyt sitten. Mä oon niinku inverse. Tää onkin muuten ihan jees, että tää menee pistoolin kohtaan. Niin, rakennustarvikkeita tarvittais. Ja tossa oli toi yksi niin kuin cell toweri vieressä. Niin jos tiputtais yhden ruokapaikan pois ja tosiaan niin kuin ottais ton cell towerin, kun se on potential radio outpost, eli siellä on signal boosteri, eli me saatais sillä sitten lisää outposteja ehkä. Joo. Ja se on tossa ihan lähellä. Eikö me tuu puhutetta ruuasta? Tässä on kaksi kakkostasolle päivitettyä tota noin niin ruokapaikkaa. Itse asiassa mulla on kolme, kaksi kakkostason ja yksi ykköstason. Niin kyllähän sen yhden voi varmaan unohtaa. Niin. Joo. Tota. Sitten me voitais mennä tuohon infestaatio hoitaa ja tuohon keskustaan. Siinä on taloja, jossa on ton rakennusmateriaalien merkki. Et jos kävis tuota keskustaa läpi, et löytyisikö sieltä luuttia vielä. Joo. Joo, se on muutama, mitä mä nyt seertsänyt vielä. Joo. Tota, tarvitteko te kumpikaan MP5? Mulla on ylimääräinen. Ois se ihan kiva. Siis kyllä mä sitä enemmän arvostan kuin pistoolia. Mut kai se henksille enemmänkin, jos ei sulla kunnollista 9mm. Niin, toi nimittäin vaan 9mm pistoolia. Niin, kun tuolla on parempi vahinko vaan yksinkertaisesti, sillä voi kertalaukauksia ampua. Tuolla ämpärillä. Joo. Toi on mun mielestä se vähän huonompi MP5, mulla ei ku parempi. Niin tota mä... Ja Bounty Brokerille piti mennä. Ilmeisesti. Joo. Vois ainakin... Onks teillä se ability tehdä supressioita? On. Itse asiassa yhdellä mun hahmoista on. Joo. No sitten mulla on vaan yksi ylimääräinen varastossa. Olkoot siellä. Tota noin, niin... mä muuten sitten unlockasin eilen massapelissä niin tota mun yhdelle hahmolle ton automekaniksi. Noni, hienoa. Jos tarvii autoa parannella, niin... Hienoa. Onks MP5 muuten assault weapon? Kyllähän se sarja tuli ja se on myöskin. Mulla on toi bounty, jossa on, pitää tappaa 75 zombia assault weaponilla. Joo, pitäis varmaan. En tiedä. Mitähän se määrittää assault weaponilla. Mä käyn testaamassa tossa pihalla. Kokeilu vaan. Niin mitähän se määrittelee assault weaponilla. Nyt meidän pitäis mennä, kun täällä on huono moraali, niin asioita alkaa tapahtua. Joo. Noi skreipit muuten ei oo parantunut vieläkään. Pitäisikö ne jotenkin hoitaa sitten? No, olkoon. Leaving now. Jaa, if anyone eats my food, they're gonna regret it. Yes. Yeah, no, that's not a thing. Eli. Mikä oli ensimmäinen? Linkki maasto tossa. 100 metriä. 158 metriä. Jes. Jos
Pysäytät siihen eteen. Mä oon sen tota tutkinut jo. Joo, mutta kun mä, se pitäis kleimata. Ai sen voi kleimata? Okei, okay, sitten. Joo. Niin kuin mä äsken selitin, niin sen saa linkkimastoksi. Saa parannettua tätä radioiden kuuluvuutta. Mulla on vielä tuolla. Flippeni on ajaja muuten tällä hetkellä. Aha. Okay. Tähän seis vaan. Place looks empty. Let's go. Miskä pitäisi tähän. Aa, signal pro radio menu cooldown times ainoastaan paranee. Mhm. Toisaalta täällä oppii komputerissia. Consider this outpost done. Mhm. Komputersia voisi tarvita tuohon yhteen sen varustepakkauksen avaamiseen tuolla tulikohdassa. Niin, toi Henksin pistämä kohde, niin about niillä paikkeilla on tietysti rakennuksia. Joo. Mennäänkö aseella vai? Autolla vai? Mennäänkö no, aseella vai? Auto. Joo, täällä on tyypit on astunut meidän autoon. Jaa, tuolla on vähän kumpi. Saadaan logata. Muuten huomasin eilen, että kaikki me tota... No armot ja tommoista paranee medkiteillä. Joo. No mitkä oran, tulee tommoset oranssit pallukat tohon health bari viereen, niin yeah. Medkitillä lähtee. Onpas testaa nyt. Hey, dipshit. Joo, ei se. Ei laske ilmeisesti älkää edustaa. Joo. Oi, mä sain mun kohdalla ikään kuolta. Oli vittu. Leivä jousi. Oho, onks tää? Okei, hänillä on vähän ongelmia. No ei ookaan. Mä sain mun kaikki kolme bountia tehtyä. Nice. Feraaleja ampua jalkajousta. No vittu. Onks sä ok? Juu. This is gonna come in handy. Se täytyy vähän nostaa. Mechanics oppikirja. Oho, nyt täällä on muuten vähän porukkaa. Tarvitsä apua? Boring. Mitäs täällä? Täällä on yksi... kaksi punaista boksia. Ei kun niin, mulla on nyt punainen tarvitaan. Niinpä.
Mulla on taas sitten partseja vitusti. Jees. Mä voin ottaa, kun niitä kuitenkin tarvii. Mitä? Siis mun niinku lyönnit menee vaan läpi tosta. Mitä vittua? Onko se lagia? Desynkkiä? Joo, näyttää vähän siltä. No place to put that. Joo. Voi paska. Mä otan vaan niinku tuohon tämän pystykone. Sulla on jompikin teistä kamaa. Mä oon ihan täynnä outo, mutta täytyy tippua. Kamaa? Ja mitä kamaa sulla on? Voisi mä vaan tässä antaa teille kamaa. Missä te olette? Asi. Voit sä avata sitä ja sitten. Hyvä, kun ne kaatuu. Yeah, no, that's not a thing. Joo, tota, mitä kamaa sulla on? No, otat tosta. Kamaa. Okei. No ei nyt kaadu perkele. Siitä vaan sitten, jos kiinnostaa. Kamaa. Tässä ei katollaan. Täällä ei oo mitään. Mulla oli paska. Joo, ihan rakennusaineita niin tarvitsis. Ai niin, mä aloin ottaa medikaaleja mukaan. Onks kummallakaan pandakeja? Oh. Mulla on penkillereitä vai? Penkillereitä tai pandakeja. Otan tähän auton luokse penkilleriä. Joo, mä oon nyt tässä etsinyt kaikki täältä. Joo. Survivor in trouble. Kastula ladossa. Tuon pesulla vois kattoo ihan uudestaankin. Siinä on... Rami vaan sinkoilee ympäri. Joo, se on huono merkki. Yeah, we're one step away from hoofing it. Olisiko tässä jotain vähän? Hey neighbors, the clinic is coming together, but we need a generator to get things going. Let us know if you can help. Oho. No Zeds around. Maybe we're making a dent in the fuckers. Sininen kelta. Guess I just found some target practice. Paska. Saattaa tulla. Tuleeko sieltä? Ainakin ääni kuuluu. Yes, rakennustarvikkeita. Ehkä tuhottiin zombie tästä vähän. Ah, tulee. Tää haulikko on kiva. Hey pal, what's up? Oi luoja. Mä etin nää sillä välin nää laatikot tästä. Tien mun stamina todella huonossa kunnossa. Pitäis vaihtaa hahmo. Haluut sä handi ton first aid kitin? Joo, kiitos. Ei vittu, tää on... Mä koitan ammua. No niin, päästä nyt. Joo. Päätin nyt saat... Itse. Tappelee nää, kun on niinku moraali alhainen tuo tukikohdassa, kun
Mm. Täällä on network signal booster. Mm-hmm. Tarviiko semmoista? Joo, se voi olla kyllä hyvä. Miksi en mä löytänyt sieltä mitään sen? Niin vittu. Ramin puolelle, niin sitten Rami ajaa, niin sitten joo. Se ei pysty välttämään keskuttamaan täysin tuohon. Se on pienen liistauksen. Spooner Hill. Tää on kyllä, mä tykkään kyllä täältä mennä yöllä täällä vaiheessa. Se on jotenkin oma tunnelmansa. Niin niin, kun sähän tykkäsit kauhupeleistä. Juu. Greetings. Lähdet kanteesta. Tää on vaan chillisti täällä rannassa tää tyyppi. Se vaan hengaa täällä. Hello. No ei huono meitä, okei. Okay. I expect you could help with these bounties. Goodbye now. Ai että. Poliisi sniperi. Hello. Yep. Fine plan of action. Take care. Craft 12 Molotovs. AK-47. Tässä pelissä on vain yhdenlaisia 7.62. Scavenge 12 ammo. Mitä se tarkoittaa? Ai mikä? Se niinku available bounty, niin AK-47, niin siihen pitää scavenge 12 ammo. Onks niin, pitää löytää ammuksia? Siis noita ammusreppuja. Okei. Okay. Mm. Joo, mä veikkaan kanssa, että se on ruksakki. Kato, mä tein sen just, niin se oli raksakki. Sen takia mä sain tän AK. Mä sä sait sen, juu. Joo. Okei, okay. Nice. Voiko tota... Hei, voiko se niinku kestä saada sen tehdä sen tehtävän? Katsokaa sitä tänne. Nice. Tän kunnon terroristi. Joo. Compensating suppressor. Joo. Sitten kohti tuota tehtävää. Mehän voidaan muuten heille ottaa myös jotenkin samoja poundeja, niin sitten tuota saadaan... No mä mietin, pitäis ottaa toi kill two ferals with vehicles. Siitä saa tommosen CQP. Ja mun täytyis jalkajousella tappaa feraaleja. Paitsi niin on, jos on... Toki jos me... Niin, jos me ajetaan sit... Vauhdissa tulee joku feraali, niin tietysti silleenhän se... Niin. Mun mielestä käyty siellä joskus, mutta... Niin. Mun mielestä tuossa on pysähdytty aikaisemmin. Mun mielestä meillä on täällä käyty ollenkaan vielä. Me ollaan ajettu tästä ohi nimittäin. Joo. Soittaa muuten osumaa toi auto tästä kaasusta. What? Mä korjaan. Siinä on molemmilla puolella tietä niin jotain mielenkiintoista. Auto korjattu. Okei.
Se on tämmönen rakennustyömaa, jos täältä löytyisi mitä rakennustarvitaan. Until we take out that nearby plague heart, yep. This place can't really be secured. Se on zombies. No. Mitä? Mikä toi on? Eikä tää ollut Juggernautti. Eikä tää ollut Juggernautti. Toivottavasti ei. Mistä päin se tuli? This one's cleared out. Better keep moving. Ei ku tommonen läski vaan räjähti täällä, ei tässä mitään ole. Ja läski räjähti. Jep. Joo joo. Jees, mistä meet? Mä oon tällasen luuttamassa. Tää safe house. Täällä kyllä on mitään. Noiden liikkeet on kyllä vielä vähän arvaamattomia. Jaha, se oli okay. Oli vähän. Semmoinen erikoinen. Ei tässä ole mitään. Miksi? Täällä on joku ovi, mihin pääsee jotain huuttua. No ko, mä tuun siihen suuntaan. No, okei, okay, täällä on kaksi. Pieni lauma ja teidän välissä. Joo, kaksi Wandering Hordea, joten mä en ehkä yksin laittanut. Mitä vittua? Miksi vitussa täällä onkaan? Siis noitten... Niin, en tiedä. Ehkä se pitäis vaan väistää noita hyökkäyksiä. Voi vaan ne... Rokaa Wandering Horde tuolla tossa rakennustyöllä. Okei. Uimaa allas. Nice. Katoitteks tän talon jo? Tän mä katon joo. Mutta toi, mikä on tuolla edessä tossa tien toisella polulla, niin sitä ei vielä. Joo. Mä oon vähän erikoistutti. Tule... Kukrilla. Yläkerrassa on ainakin yksi paketti mulla. Täällä on luutti. Luutti. Sininen, punainen, keltainen. Kaikille yksi. Well, it's something. Joo, lisää punaisia ja sinisiä. Niin se oli tyhjä talo vai? Me luutetaan, tämä ei ole tyhjä. Se yksi talo, meidän joo. Vastapäätä oli tyhjä, joo. Joo. Tällä vaikeusasteella voi tulla tyhjiä talojakin vastaan. No room for that. First aid kit. All this weight's gonna slow me down. On kyllä sokeita nää zombit.
Makoja sampleja tulee ihan vitusti. Noni, hyvä homma. Oliko siellä mulle mitään? Oli. Tais olla. Oli useampia jo. Sitten tavara-autoa. Tossa on jaa, pieni horde niinku auton pohjoispuolella. Sitä tyhjiä paikkoja. Ne liikkuu onneksi tonne poispäin. Mulla ei oo yhtään tyhjää. No voi että. Joo, otan sinne. Tää olikin se, minkä mä tsekkasin. No. Täällä on kans Karkovan auto tuossa tien päässä. Mikä Karkovan? Joo. Mitä olette nyt tässä luutannut, tai mitä te ette ole luutannut? Hetkinen, onks tää talo luutettu? Tää on varmaan ainoa, mitä ei olla tästä luutettu. Ja sit noi... Tois... Studwalls toi, mikä on tossa. Nyt tuolla vähän kauempana tässä. Onko noita standard-poltteja muuten yhtään antaa? Mulla on 15 yhteensä. 9. Me ollaan vähän kiinnostunut meidän läsnäolosta nää. Joo. Tää on tyhjä. Joo, tää on... Mä voin dropata muutaman tota... Standard. Täällä on ihan helvetisti näitä zombeja. No, pidä vaan. Joo. Joo. Siinä on horde. Tiellä. Auton vieressä. Tossa me käytiin. Käytiinkö me tuolla? Siinä on Plaguehartti. Ilmeisesti. Mm-hmm. Mutta merkkasin sen Wandering Traderin. Pitäisikö mä sen kyllä, jos on Plaguehartti. Joo. Kyllä siinä on Plaguehartti. Ei siinä oo, kun se ei näe. Siis mulla se on Plaguehartti. Mulla ei näe. Mulla näkyy. Siis tuossa punaisessa. Kaksi punaista laatikkoa. Pisogrammaa jossain tässä vähän. Sitten. Varmaan jossain talossa taas sisällä. Jep. Kuvittelisin. Sinisiä paketteja sitten... niin kolme. Täällä nyt tulee perään. Oho! Shit,
toinen. Särkyläkkeellä siitä selviää. Kohan okay. Myös rakennustarvikkeet. Jes. Kävittäisitkö se muuten sen Wandering Traderin luon? Ei ole käytäviä. Ei, onko se tuolla? Se on tossa 100 metrin päässä. Onko tossa se pakuehantti vai? Katos! On! Vai näenkö me ihan omiani? On! Se on tässä meidän vieressä. Mä mietinkin, että se on ihan vieressä. Halutaanko me tää... Tää kai ennen tänne avoinnan paikalla. Yleensä ne on sellainen talon sisällä tai jotain. Joo, tossahan se on. Until we take out that nearby plague heart, this place can't really be secured. Mulla on pipe bombeja. Mulla on kans pipe bombeja. Heittäkää vaan. Kyllä se. Ole ihan sekka. Mä tapaan ne tyypin tästä. Ei se jonnekin menee. Selvä. Okei, mä heitän pipe bombin siihen. Okay. Heitä vaan, heitä vaan. Oho, se oli muukin. Niitä tulee. Pipe bombi. Ah, pipe bombi. Vielä oli. Joo. Vittu näitä on paljon, mitä on. Livissä. On livissä. Joo. Maissa. Mulla on täällä ihan vitu. Kaperetissä. Ots, mäkin olen kusessa. Mä kuolin. Ei jumalauta. Fuck. Näitä oli, joo, tää nyt on kyllä, apua. Joka puolella! Mistä nää tulee joka vitun puolelta? Joo, näitä on ihan vitusti! Näitä on ihan vitusti. Näitä on ihan vitusti. Jep. Lataa se vitun ase nyt, saatana. Hey, how's it going? Mä joudun juokseen välillä. Mä saan kyllä näitä yksitellen. Yes. Okei, sain suurimman osan tosta. Oh! Jukernautti! Pakal! Tuta on kyllä perseestä. Joo. Joo! Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Joo! Ei jumalauta! Ei jumalauta! Mitä tapahtuu? Vittu! Mä oon silmäpistetty sun perali! Vittu! Joo! Ei jumalauta! Ei mitään! Mennään millään päin vittu! Mitä saatanaa tää nyt oli? Ei jumalauta! Ei vittu! Ei vittu! Mene nyt! Okei, missä te olette jossain ihan kaukana. Mä katsotaan hakeessa. Mä oon täällä vaan. Mitä vittua tää nyt oli? Sitten tulee Ferali vittu seinän läpi. Millähän se on? Mitä se jukkernautti tulee? Mitä jukkernautti? Ei, mutta näin loppu koskaan tätä vähän. I should reload. Okei, jukkernautti tulee. Eikö sä tuolla Mennäänkö tuolla pakuhärin? Mennään tappaan sen flakuja. Mulla on kaikki perässä tällä hetkellä, että teidän tulee vaan auttamaan. Tulla on paippua sen edes. Mä vedin sen porukan perään. Paros on tossa perään. Se. Joo. Joo, okei. Okay. Mä houkuttelin sen, tuho sen flakuhärin. Okei. Okay. Okei, mä kerän sivusta. Joo, mä hoidan tän tyypin. Tuo vaan se plakuhärä. Joo. Kultari tulee. Oh!
Charlie, keep this up. Done. Yes. Kato! Yes. If I catch this plague, I'm a dead man. Se kompasta, kun toi plakuhätti tuhoutui ja sit se, ei, niinku, se juoksemisanimaatio tässä maassa. Yes. Nice. Hoi vittu. Vittu, mä pelästin, että oikeesti tässä kaikki kuolee, ei vittu. Oli kyllä lähellä. Mä menin niinku tonne taloon niinku oven taakse sillain suojaan, niin Ferri tulee sitä ovesta läpi. Mä oon glitchaa niinku itsensä sisään siitä. Joo. Ei vittu. Ei vittu. Oh, mulla on luodetkin melkein lopussa kaikki. Onks missään auto? Oh, täällä mä voin. Mä käyn tän traderin luona. Hei, mä pistän tavaraa siihen. Käyn... Kuulit sä ravintossa siis? Joo, mä teleporttasin uudella hahmolla autossa. Mukaan. Se oli se AK-47 sillä hahmolla. Niinköhän sä niin kuolet? Niin pitäis muuten sä... Saat sä jotain niitä aseita nyt sitten niinku takaisin? Mun pitäis löytää se tyyppi. Okei. Tääkö mitään mitä mä haluan tästä? Bell Club, Rescue Knife, Large Backpack. Mä oikein tarvin niitä. En tiedä saako kuolleita hahmoilta sitten niin. Omat takaisin. No tää oli kyllä jo semmonen etappi kanssa. Me myöskin niinku hajottiin aika ympäristöön, niin kukaan ei pystynyt tukemaan toista. Sähän pääsit muuten luuttaan sen sun ruumiin sen edellisen. Joo, mä mietin vaan mihinköhän mä kaadun. Sen näkee tossa kartassa. Mä merkkaan sen sulle. Se on ihan tässä lähellä, 80 metriä. Deceased survivor. Joo. Okei. Okay. Mitä saadaanko säkkeen otettu? Auto on. Tuossa alemmalla rinteellä. I'd like to follow up on a topic we were discussing yesterday. Project Osiris dispatch. Mayday received. Credentials check out. Osiris, do you copy? This is Red Talon. Please respond. Damn it! Can't you see this conversation is for grown-ups? Osiris, realign. Mä sin tulkitin muuten. Mä en tsekkaa, minkälainen tää karkoväni on. Onks se toimintakuntoinen? Ei. Mut siis jos auton tarvii laittaa kuntoon, niin mä voin pistää tuolla tulkitin. Tää on tämmönen pakettiauto. Okei. Okay. Don't worry, my friend. Täältä löytyy käsken, se mä mukaan. Tähän saa kyllä trunkkiin saatiin tota... 8 paikkaa. Tässä on niinku, tähän saa kyllä niinku tavaraa kyllä enemmän kuin siihen militaariin. Et kyllähän ton toki vois vaihtaa vaikka siihen urheiluauton tilalle. Muuten tota, tossa on toi mikä mä oon markkinoinut toi paikka, niin siitä saa materiaalia jos sen kleimaa. Joo. Tää on hyvä tämmönen asuinalue tässä. Siirretään se toi urheiluauto pois tosta. Time for me to get back out there.
I can't carry that. Vittu näitä on tässä piilessä näitä zombeja sitten. Mä hoitan. Nyt kun tuli se Juggernautti vielä, niin... Need to be more careful. Some of the Zeds are infected. Have you in all your travels encountered any skin cream? Paska pistooli. Miks mulla juoksee tää tyyppi joku? Joo, sinne meni vuoteen ihan mukavasti. Jep. Sitten sen laittelen tota ammoa vähän tuolla omassa teississä. Pääsisikö tästä... Noin. Joo. Pauksen kollisiot. Pystyykö joku tekee mulle plaguekureen, jos mä annan sämplöt? Joo. Eikö se 5 tarvinnut? Mä pudottelen tänne. Joo, mä menen tota... Tuossa lattialla yksi. Mä menen mun omaan peliin vähän, se aika on mitään. Tota, laitella ammoa sun muuta. Alright. Täytyy kans rakentaa täällä uudestaan noita hajonneita paikkoja. That's the last of that shit. Voiko sitä tehdä mitenkään muuten kuin menemällä vaan exit game? Teistä voi mennä niinku suoraan vaan omaa. A source of fresh water would be a massive boost right about now. Fuck. Nyt mä saan sen compensating suppressorin ja UMP:n. Aika käyttää tässä urheiluautoa. Nice. Koska miksi ei? Nee. Tää on hirveä kasa noita raatuja tiellä jostain syystä. Nyt on vähän käynyt vihamassa tää. Nee. Sarjatulta vai kertatulta? Niin, mä oon huomannut, tässä on aika moni siis on niinku... On niinku semi... Tai siis niinku, että... Semi-automatiikka, että pystyy yksi kerralla ampumaan. En tiedä, voiko sitä firing modea vaihtaa? Ei ilmeisesti kai, mutta toisaalta Jenkeissä on niinku kielletty sarjatuliaseet.